Tee tyypin 2 diabetestesti. Testi on painettuna ja netissä. Tässä testi tehdään Diabetesliiton nettisivuilla. Näin se tehdään. Klikkaa minkä ikäinen olet. Riski sairastua tyypin 2 diabetekseen kasvaa selvästi iän mukana. Paljonko painat? Tyypin 2 diabetes kehittyy sitä todennäköisemmin, mitä suurempi painoindeksi. Mittaa vyötärön ympärys mittanauhalla. Diabetesriskin kannalta vyötärön mitta on painoakin tärkeämpi mittari. Liikutko päivittäin? Aikuisilla vähintään puoli tuntia liikuntaa päivässä on yleinen suositus. Liiku vaikka 10 minuutin pätkissä. Syötkö kasviksia, marjoja, hedelmiä päivittäin? Puolta kiloa kasviksia, hedelmiä tai marjoja suositellaan. Se kertyy vaikka omenasta, kunnon porkkanasta, tomaatista ja palasta kurkkua. Onko sinulla verenpainelääkitys? Ihmisillä, joilla on korkea verenpaine, on taipumusta sairastua tyypin 2 diabetekseen. Onko verensokeri joskus koholla? Lievästi kohonnut verensokeri voi kehittyä pikkuhiljaa diabeteksen puolelle. Satunnaisesti todettu korkea verensokeri saattaa ennustaa diabetesta. Raskausdiabetes on hyvin suuri tyypin 2 diabeteksen riskitekijä. Onko diabetesta suussa? Lähisukulaisten diabetes kertoo perinnöllisestä riskistä. Jos saat testistä 7-14 pistettä, voisit vähän viilata liikunta- ja ruokatottumuksia. Muutaman kilon pudotus voisi tehdä hyvää. Jos pisteitä tuli 15-20, ota yhteyttä terveyskeskukseen tai työterveyteen. Paranna myös tottumuksiasi. Jos sait yli 20 pistettä, hankkiudu ensitilassa vastaanotolle ja verikokeisiin. Tee maailman paras testi.